sitä ennen Mattia Tepon bändinä sitten, ennen kuin tämä nimi keksittiin. Olette nyt sitten täysverisiä ammattilaisia musiikin saralla? Joo, ollaan me oltu se 10 vuotta. Ihan, mä yritin vähän päivätöitä tehdä siinä aluksi, mutta ei sitten tullut mitään. Joo. Multa ei kahdeksaksi. Et se meni siihen. Joo, nyt on sitten 4 vuotta sitten tuli Eriksson Jussi Raumalta ja sitten vähän sen jälkeen Toivosen Aku, joka on myöskin Raumalta, vanhoja Mistraali-poikia, niin he on nyt sitten meidän mukana tässä kanssa. Ja tiimityöskentely on kovaa. Joo, se on. Ja toimii. Meillä on hirveän toimiva tiimi. Me tullaan hyvin toimeen keskenämme. No sun toimenkuvassa on niinku rumpukaapuloita pitää kädessä ja soittaa ja laulaa. Joo. Se on oikeastaan meidän jokaisen toimenkuva. Me kaikki soitetaan ja lauletaan. Me ollaan niinku sillain. Mä nyt laulan ehkä eniten sit illassa, mutta sitä on pyritty vähän jakamaan tasa. Mikä biisi mille kellekin sopii? No sä oot sit ihan aikojen alusta näihin rumpukapuloihin tutustunut vai onko sun jotain muita? No kyllä mä kitara soitan pikkasen, mutta sillä lailla, että jotain biisejä pystyy tekemään, mutta ei paljon muuta. En ole julkisesti sitä. Ettei mitään Jimi Hendrix tyyliä? Ei. Pelkästään sormilla, ettei hampaa. Mutta rummut on ollut mulla ihan alusta saakka. Mä olin 12-13-vuotias. Eikö se aika vaikea soittaa siis rumpuja ja laulaa samaan aikaan? Eikö se vaadi jonkinnäköistä treenaamista? Ei se muuta vaadi kuin jakomielitauraa. täytyy pystyä miettimään niin kuin päällä ja jaloilla niin, ja käsillä kaikki. Ettei rupea laulaa tahdin mukaan niin. Sillä lailla. Niin. Mutta siihen tottuu hirveän nopeasti. Tämä ainakin olen tottu. Tietysti sitten taas, että jos saisi pelkästään laulaa tai pelkästään soittaa, niin ehkä ne molemmat siinä sitä aina kärsii tietysti. Niin just joo. No, minkälainen on teidän yleisö? Se on hirvittävän vaihteleva. Se vaihtelee ihan sen mukaan, missä me ollaan milloinkin. Nyt täällä ollaan Valasanalla, niin täällä on semmoista nuorta, tanssivaa, kaunista yleisöä. Toi on hyvä pointti toi. No. Moni, jokainen artisti melkein sanonut, kun täällä on käynyt, just nimenomaan. Tämä on tosi kiva paikka. Ja näitä on muitakin Suomessa pitkin. Sitten tämmöisiä, mitkä toimii nämä tanssivoijat. Täällä toimii kaikki. Täällä toimii kahvilat ja yleisö. No vielä sen verran, mites 10 vuoden aika muuten, onks nää jutut muuttunut? No ei, se, kyllä se perus on aina se sama, että tytöt on ja pojat hakee niin. ja välillä päinvastoin. Niin. Ja ihmissuhteita täällä luodaan ja haetaan sitä toista. Ja käydään sitten ihan tanssimaskeet, ihan. Kyllä se ihan sama systeemi on kuin ennenkin. En mielestä se on muuttunut oikein miksikään. No, tämä alkoholi on tullut nyt sillä tavalla myytiin, kalja tännekin jo. Että. Joo, mutta mä oon aika huomannut, että se olisi mitään vaikuttanut. Niin, että se on ihan kuitenkin semmoista. Tämä porukka on kuitenkin semmoista, että ne käy tanssimassa sinne, ottaa yhden hörpyä niin, taas. Että niin, se on muuta kuin että kiva, kun saa janoa syödä kaljaa. Ei sitä, mä uskon, että kukaan tänne sit sen takia tulee, että tosta keppanasta ottaisi känni itselleen vaan. Niin. Mä oon semmoinen jano. Joo. Jano juo. Selvä. Ennen kuin tässä sormet rupee hyytymään, niin päästetään Jussi tonne myös vähän treenailemaan, tai mitä teillä nyt sitten ennen keikkaa, alkavaa keikkaa. Teillä on tänään kuitenkin semmoinen aika pitkä ilta, että verätte oikein kahteen asti. Maratoni. Kahteen asti, joo. Tässä vielä täytyy vaihtaa vaatteita vähän valmistautua. Selvä. Kiitoksia ja oikein hyvää. Katsotaan sitten seuraavan 10 vuotta taas, missä tilanteessa ollaan. 20-vuotis juhlahaastattelu. Kiitos niin. Paljon ja terveisiä kaikille. Kiitoksia. Kyllä sitä tämmöisen lämpimän kesän jälkeen tässä nyt vaikka väkisi sitten vähän kiruttaa itseänsä ja viettää tämmöistä suhkoon hienoa syksyn iltaa täällä. Ja tässä vieressä seisoo Juhani Vehanen. Menikö oikein? Meni oikein. Hyvä. Ja olet Yleinen VPK:n kuvitoimikunnan puheenjohtaja. Kyllä joo. Ensimmäistä kautta tänä vuonna. Muuten olen toiminut näissä hommissa jo 14 vuotta. Kestääkö se 14 vuotta ennen kuin pääsee niin kuin puheenjohtajaksi? No kyllä se varmaan sitten kestää, jos ei ole tarpeeksi aktiivinen aikaisemmin. Joo. Tämä on nyt semmoinen, että me yleensä tehdään yhdessä näitä hommia. Meitä kuusi järjestää näitä tansseja. Me pistettiin hommat kiertämään, että kaikilla on oma osa-alue, mitä tehdään vuoron perään. Että pääsee siihen niin kuin sisällä sitten kaikki. No mites puheenjohtajakausi on nyt sitten sun osalta mennyt? Täytyy sanoa, että se on mennyt oikein tyydyttävästi. Mitään huimia saavutuksia nyt ei tietysti olla täällä saatu, mutta pelissä ollaan mukana ja
ihmisiä käy oikein mukavasti vieläkin. Tänä vuonna varmaan päästään johonkin 25 000 kokonaismäärä. Niin. Mikäs on, onks jotain ennätystä tai tilastoa tehty, että missä on huiput ollut? No joo, kyllähän Koriseva Arjalla oli hyvä ilta ja sitten kun Kaija K. Superilta oli silloin, kun oli Toni Montana ja Heidi Kyrö, niin silloin oli yli 1500 ihmistä. Tämä paikka on aika täynnä silloin. Niin, no, ja sitten jos sattus olemaan vielä vähän niin kuin lämpöstäkin, niin... Se oli kyllä melkein kuin sauna toi tanssilava. Ihan hyvä meno silti. No minkälaista palautetta ihmiset, jotka käyvät täällä vaikka säännöllisestikin, antavat teille? No pääasiassa on ihan hyvää palautetta. Toivoisit enemmänkin niitä huonoja asioita, mutta ilmeisesti täällä on kaikki asiat kohdallaan. Ei ole mitään paljon moitittavaa. No tässä yksi pointti mulle tuli, kun juttelin silloin yhdessä jaksossa, jonka esitimme, niin tuli just tämmöinen näin, että kun silloin kun oli just tämä kova supermega, joka oli kolme kovaa nimeä, niin silloin heräsi kysymys, että tarvitseeko välttämättä? No kyllä se tämmöinen paikka aina silloin tällöin tarvitsee paljon ihmisiä, että siihen saadaan sinne oma meno, että kaikki on paikalliset, ketkä yleensäkin käytään. Ja myös semmosia, ketkä ei normaalisti käy, että saadaan ne käymään täällä. Sitten jatkossa voidaan olettaa, että ne voi käydä muutenkin. Kyllä ihan määrätyllä systeemillä sitä järjestetään niin, ja tehdään. Että sitä ajatellaan kuitenkin tätä homma siinä mielessä. Kyllä että... joo, että kyllä se niin kuin pidemmälle on ajateltu, että tämä jatkuisi vuosia eteenpäin vielä. No se nyt on ihan itsestään selvää ollut, että artistit on kehunut tätä paikkaa ja ihmiset on kehunut tätä paikkaa ja nyt mä en löydäkö kolmatta, ketä voisi kehua. Eli kaikista on tullut semmoinen niin kuin melkein 9,5 arvosana, siis siisteydestä ja kaikesta tästä ympäristöstä. Mimmonen työ sillä on? Mitä te teette sen eteen? No meillä on täällä vakituinen talonmies, mikä pitää nämä paikat kunnossa ja sitten me yleensä kävellään ja katsellaan, että mitä on muualla ja mitä on meillä ja verrataan niitä. Koitetaan tehdä aina paremmaksi mitä muut. Et olla niin kuin askeleen edellä muita, niin se auttaa. Eli yksi iso prosentti on tietenkin se, että mitä esiintyjiä täällä on. Sehän on se veto. Kyllä joo, kyllä. Ja sitten varmaan toiseksi tulee just tämä itse miljö, eli viihtyvyys ja kyllä. Ympäristö ja tämmöistä näin. Ja sit se kolmas on tuo yleisö itse. Niin, no totta kai. Että millaista yleisöä täällä on. Jos täällä on paljon sopivia ihmisiä, niin ne viihtyy keskenään ja sana kiertää, että siellä on semmosia ja semmosia, että mennään sinne, että siellä on hyvä mennä. No onko mitään semmoista tehty, että mistä on tullut kauimpaa? No viime lauantainakin oli varmaan englantilaisia. Ahaa. Joo. Kyllä tämä ihan kansainvälinen paikka on, saksalaisia käy ja turisteja yleensäkin käy katto, koska eihän Euroopassa ole tämmöisiä tanssilavoja. Siellä ei tanssita. Joo. Siellä on sitten jotain diskoja, pubeja, mitä ne sitten onkin, ravintola. No Valasrannan tulevaisuus näyttää ihan hyvältä jatkoakin ajatellen vai mitä? Kyllä se näyttää, paljon on työtä tekemättä, mutta siinä on sitten ensi kesäksi haastetta. No mikä se työ ja mitä se tekemätön työ on nyt sitten? No, orkesterivalinnat on yksi semmoinen. Sitä nyt on tehty jo pitkän aikaa ensi kesää varten. Ja sitten kaikki näitä paikkoja koitetaan katsoa kuntoon ja keksii uusia ideoita, että miten saadaan ihmisiä ja mikä niitä voisi kiinnostaa. Ja kaikki tommonen työ. Et ei me talvisinko mitään huilata. Joo. Ihan täysillä tehdään töitä siinä. Tai sitten kesä tulee aika nopeasti. Ja kesä tulee kumminkin aika nopeasti. Et talvisin pyritään seuraamaan, että mikä on orkesterien liike, ketä vetää, ketä ei. Ja sit... Se on aika mielenkiintoista. Tommosta, niin kun, se on, joo. Onko se niin kun ajanvietet kanssa samaan aikaan? No varmaan se on ajanvietet meille, ketkä sit niin. Ollaan tässä. Ja uusia nimiä pyritte myös tuomaan esiin. Joo, ihan. Et tänäänkin on yksi uusi nimi, ettei ole varmaan esiintynyt missään vielä aikaisemmin. Selvä. Mutta on tullut palautetta yleisöltä, että semmoinenkin olisi ihan kiva saada kuulla. Joo. Tietysti toivotaan enemmänkin sitä palautetta niin, tänne. Niin. Ja monia siellä sitten on, voi olla ponnahduslauta, tämmönen. Kyllä joo, ja sitten orkesterilla nykyään työtilaisuudet on vähentyneet aika paljon, koska mekaanista musiikkia käytetään kaikkien maksujen ja kulujen tähden aika paljon. Mut se on huono homma. Se on huono homma, joo. Selvä. Ilta pimenee pimenemistään ja tota noin, niin taustasta ei kohta näy mitään muuta, mutta aallon lotina sentään kuuluu. Kyllä joo. Kiitoksia Juhani Vehanen. Kiitoksia. Tästä juttutuokiosta ja
te suljette nyt sitten kello 02.00 ovenne. Kyllä, joo. Tämän kauden viimeisessä päättäjäisiä vietetään. Ja joo. Sitten taas toivottavasti loimaalaisiakin tulee ensi kesänä tänne. Niin, nyt sitten. Kyllä. Loimaalta nyt on ikävä kyllä huono tie tänne, mutta jos joskus saatais kuntoon, niin... Et pistetään tämä nyt tien piikkiin kyllä. Niin. Saatais kuntoon se, niin sieltä olisi ihan hyvä tulla tänne. Hyvää syksyä. Sitä sama. Kiitoksia. Katsotaan, jos ensi kesänä taas tavataan. Se on ihan miellyttävä näin. Selvä. Kiitoksia. Kiitoksia. Mitä se kamera on? No joo, hyvä. Voisin näy sitä valoa. No niin, on valmis. Mä voin aloittaa siinä samaa, että mennään kaikkiin mun mielestä. Joo. Suomaa, suo! No niin. Mitä? Rauhallisuus. Hiljaisuus. Käy. Suomalaisuuteen kuuluu sisu, ja se tulee varmasti näkyviin tässä ja nyt, kun täällä värjettelemme Hannan kanssa. Hmm. Menikö nimi oikein? Meni. Ah, hyvä, hyvä. No niin. Hanna Eriksson. Anna Eriksson. Anna Eriksson. Hmm. Sen takia en muista, kun uusi tulokas tähti taivaalla, vaiko? No niin, no. Sitä katsotaan nyt. Kyllä se on liikkeelle lähtenyt tässä pikkuhiljaa. Niin, aika nopeasti sitten voi potkua tulla. Toivottavasti. Miten se on lähtenyt liikkeelle ja mistä sut on niin kuin löydetty? No tämä Finlandersissa soittava Jussi Eriksson on mun serkku. Ja pikkuhiljaa se sit siitä lähti, että mä lauloin hänelle ja sitten mä lauloin Finlandersin uuden levyn taustat. Ja siitä sitten on lähtenyt. Mä viime kesänä kävin muutamalla keikalla laulamassa. Ja hyvää palautetta oot saanut. Joo, olen. Yllättävänkin hyvää. No se nostaa sitten varmaan omaa yrittämistä kanssa. Nostaa ehdottomasti. Mä olen paljon alkanut enemmän nyt harjoitella ja tähdätä siihen, että tästä olisi jotain tulossa tästä niin hommasta. Sinä oot nyt nuori vielä ja, niin. Ja itsetuntoa täytyy just varmaan tämmöiset antaa sitä potkua itsetunnolle. Antaa just, paljon auttaa nämä tämmöiset pikku esiintymiset. No, onko sä sitten paljon lauleskellut jo tätä ensimmäistä koelauvantaa varten? Yleensä päädyit tähän laulajan ammattiin? Niin, no mä en tiedä vielä, että tuleeko siitä ammatti, mutta kyllä mun niin semmoinen tähtäimessä on. Mutta se on vaan aina ollut hirveän lähellä se laulaminen. Että ei siitä ole niin sitä, että siitä tulisi mulle uraa, paitsi nyt tämän viimeisen vuoden ajan. No mitä sä, ootko seurannut näitä nykyisiä nuoria tähtäisiä, ketkä ovat listojen huipulla jatkuvasti ja vähän on kovaa menoa? Miltä se susta tuntuu tai miten sä... Joo, joskus kun sitä rupeaa ajattelemaan, että mitä se sit olisi, kun olisi tuolla, että olisi todella listoilla ja että se elämä olisi sitä keikkailua. Ja, niin kyllä se joskus, kun sitä rupeaa ajattelemaan, niin se pelottaa siinä mielessä, että se olisi kyllä todella rankkaa. Siinä on ovet avoinna sitten aika moneen suuntaan ja sitten on vietävissä myös. Se on aika paljon itse sitten kiinni, että mihin oviin sitten on valmis menevää. Se on ihan totta. Siksi se onkin kaikista vaikeampaa on se niiden ovien valitseminen just. Niin. Tämä julkisuus ei ole näin mukavaa kuin se tässä nyt esimerkiksi on, että tämä on tämmöistä letkeätä lennokasta huulenheittoa vaan. Sitten siellä tulee lehdistö ja kaikki tämmöiset näin, että sitten täytyy pitää se oma profiili aika kovana, ei saa mitään rakastus suin päin ihan mihinkään vaan ja ei, se on tämmöistä. Se on paljon muutakin oikeastaan kuin se laulaaminen. Niin, eikä sitä varmaan ennen tiedä ennen kuin se tulee eteen. Niin, no sitä osaa, turha siinä toisten esimerkkejä on seurata ja katsoa, että miten niillä menee. No onko sulla jotain esikuvia? Esikuvia? No ei mulla varsinaisesti. No, tarkoitat sä niin kuin jotain laulaja-idolia? Niin, tai semmoista, että seuraatko sä mahdollisesti jonkun jalanjälkiä, miten sun tämä äänityöskentely toimii, onko sun siinä jotain
Onko sä saanut jotain oppia siihen? Ja... Ei, mä en ole koskaan käynyt laulutunneilla. Et nyt mitä mä olen harjoitellut, niin mä olen harjoitellut yksin. Mutta tota, kyllä mulla nyt tietysti... En mä nyt voi sanoa, että mulla olisi joku tietty henkilö, keneltä mä niinku otan jotain mallia. Mutta kyllä mä nyt yrität sitä, että mä niinku omaa itseäni. Niin, mikä on varmasti kuitenkin niin. Se tärkein. Silloin pysyy niinku nuppikin vissi vähän koossa, kun lähdet laajentumaan tuonne joka suuntaan. No mitäs, minkälaista sä mieluiten laulat? Onko sun siinä jotain raja-aitoja? Ei mulla oikeastaan, mutta kyllä mun on vasta nyt pitänyt ruveta harjoittelemaan, että täytyisi noita jotain tangoa ja tämmöistä ihan perinteistä tanssimusiikkia. Et kun mä itse ja yksin olen laulanut, niin mä olen yleensä laulanut tämmöistä vähän popahtavaa musiikkia. Mutta nyt sitten täytyy alkaa vaan enemmän tähän tanssimusiikkiin keskittyä. No tossa kun sä treenasit, niin sä ihan ulkomaan kieltäkin jo vedit tosta ihan vaan, miten se... Onko sä sitä niinku harjoitellut? Ei, mutta mä olen asunut osan aikani elämästäni ulkomailla ja olen käynyt ulkomailla koulua. Niin. No siinä onkin sitten jo. Se on aika hyvä pointti. On se. Mm. On varmasti. Siitä tulee olemaan hyötyä. Jos... Selvä. Toivottavasti sä pääset siihen tavoitteeseen, mitkä sä itsellesi asetat. Ja niin ota kuitenkin ihan rauhallisesti. Ja kato nyt sitten elämää vähän niin kuin päivä kerrallaan, vaan onko sulla jotain mottoa? Ei ole mitään mottoa. Niin, sä et ole vielä rakentanut semmoista. Ei. Mutta kuitenkin sä toivot tämän laulaa ja tästä laulusta syntyisi sulle jonkinnäköinen ura. Toivottavasti. Mm. Hyvä, ja tänään sinä sitten lauleskelet täällä viimeistä iltaa niin kuin Valasrannalla, kun täällä nämä päättäjiset on. Ja... Niin, pitäisi tehdä. Katsotaan noin. Eiköhän tämä sitten tässä. Kiitoksia. Kiitos. Lähdetään katsomaan tuosta roolista. No niin, hyvät Loima TV:n katselijat. Tuosta napattiin Finlanders-yhtiöstä basisti, joka myös olisi laulaa, Arne Hartelin. Hyvää iltaa. Iltaa. Me ollaan vähän Arskan kanssa nuoruuden tuttujakin siinä mielessä, että ollaan käyty niin kuin samaan aikaan silloista kansakoulua ja rippikoulussakin taidettiin taota 10 käskyä vähän. Niin, niin taidettiin, joo. Ainakin meikäläisen tyhmään päähän. Mut siitä on nyt sitten jo aikaa vierähtänyt aika paljon ja ollaan nyt tässä pisteessä. Kyllä, kyllä. Sulla on passo tullut tuohon ammatiksi. Niin. Ootko sä aina soittanut passoa? Mä rupesin vasta oikeastaan lukiossa niinku soittamaan sillä lailla. Mä oon aikaisemmin soittanut joskus ihan pienenä viulua ja sitten mä lauloin niinku koulun tilaisuuksissa ja kirkoissa silloin ennen puberteetti-ikää. Mutta sitten mä rupesin tosiaan soittaa aika myöhään sit vasta passoa. Ai jaa, oliks tässä joku klassillinen tausta myös? Joo, mä oon opiskellut tuolla Turun konservatoriossa niinku kontrabasson soittoa. Et mä lukion jälkeen itse asiassa menin sinne. Ja... No joo. Taikka pääsin. Mä muistan, että sulla olisi joku tämmönen vähän niinku, sä olit silloinkin siihen aikaan kiinnostunut tämmöstä niinku vähän taiteellisestakin musiikista. Niin, no kyllä varmaan edelleenkin olen. Niin varmaan oletkin joo, mutta se on varmaan aika hyvä pohja kuitenkin tämmöiseen kevyellekin musiikille. Kyllä se antaa semmoista pohjaa, näin on. Se, ei opiskelu ikään pahaa tee sillä lailla. Niin siinä on varmaan myös semmoinen, että siinä on aina opettelemista, vai? Niin, no kyllä, sitä kyllä. Ei ihminen ikinä valmistu silläkään saralla. Missään tapauksessa. Niin kun musiikki muuttuu ja tyylisuuntia tulee eri, täytyy vähän pysyä kans mukaan. Joo, silläkin lailla näin on. Ja aina on sit muutenkin uutta opiskeltavaa. Ja. No sinä oot kuitenkin vähän niinku alkuperäisjäseniä tässä Finlandersissa. Joo, näin on. 10 vuotta tuli täyteen. Joo, miltä se nyt tuntuu? No, eikö se näy? Joo. No ei nyt pahemmin näy, että jos oikein... Kattelis, niin luulis olevan vähän mustempiakin, mutta ei. Joo, no, kyllä. Ihan. Tässä on niin kiva meininki tässä bändissä. Niin, te jaksaa. Ollut sellaisen tasaisen laukkea bändi. Niin, sillä lailla. Ja kaikilla on niin tavallaan sama päämäärä ja pyrkimys, että semmoisia ristiriitoja ei ole niin ilmennyt, että sillä jaksaa tietysti. Että puhalletaan niin yhteen hiileen, jos voisi. Ja kyllähän niitä ristiriitoja sitten tässä 10 vuodessa olisi jo tullut. Niin, kuin, että... niin kyllä. No mites muuten niinku niin
kuinka paljon tämä soittaminen vie aikaa? Tämä vie ihan niin kuin kaiken ajan. Et nytkin me ollaan, sit, kun me ollaan laajentamassa toimintaa sillä, että ei yksinomaan meidän homma ei ole tätä keikan tekemistä, vaan me rakennetaan studioa Raumalle, äänitysstudio. Sitten meillä on niin kuin levy-yhtiö on tässä samassa, että et siinä on paljon muutakin hommaa kuin keikan tekeminen. No se vie oikeastaan sillä lailla, että et hyvä kun on nukkumaan kerinnyt nyt. Et se on niin kuin... No joo, se työjako teille tähän studiopuolelle tulee? No se on vielä vähän se rakennelma on varmaan kesken sillä lailla, mutta kyllä siihen semmoinen selkeä työjako tulee, niin kuin meillä on muissakin asioissa niin kuin sillä lailla, että mä en osaa vielä sitä eritellä. Mutta... Joo, joo. Miten sulla tuo laulaminen? Sä et ihan, ootko sä ihan alusta saakka esimerkiksi laulanut? Niin kuin bändissä käsillä? Niin. No juu, sillä lailla, mutta et nykyään enemmän kuin silloin. Mä lauloin aika vähän, mutta kyllä mä oon jonkun verran laulanut koko ajan. Joo. Koska Finlanders viimeinen levy on tullut? Se tuli nyt keväällä, tämän vuoden keväällä. Miten se on? Huhtikuussa. Itses läpi tuonut? No sillä on ihan tätä, kun eletään tämmöisiä vaikeita aikoja niin kuin siinä mielessä ja noin. Niin nehän nyt jo pikkuhiljaa ohitettu. Niin sillä on joo, mutta levymyynti on kuitenkin tippunut sinne et ihan puoleen oikeastaan siitä, mitä se on ollut ainakin ja näin. Että se on sit karsinut voimakkaasti tätä alaa kanssa, niin, on semmoinen 6000 vissiin on myyty, mikä on ihan sillä lailla hyvä. Joo, joo. Miten tämä hittien tekeminen? Mikä teillä on tämä oman biisien osuus? No meillä on nyt tässä kaikista eniten, mitä vielä on ollutkaan, niin tässä uudella älppärillä on niinku omia biisejä. Et siitä on, jokaiselta on ainakin yksi kappale ja niinku oikeastaan siitä on puolet on niinku omaa materiaalia sillä lailla. Ja yksi biisi siitä on ollut sitten ainakin tuolla Turun paikallisradion ykkösenä ja sit on nyt jo 11 viikkoa sitten siellä. Selvä. Nyt näyttää siltä, että Finlanders rupeaa taas kokoontumaan tuonne lavalle ja teillä alkaa varmaan soitannat tässä ja yleisökin on tullut sen verran, että kiitos, että pääsit Aarne tähän tulemaan ja... Kiitos Jukka. Ja nimet muistettiin. Ja eiköhän tässä taas sitten katella. Mä just Jussin kanssa sanoisin, että 10 vuoden päästä sitten, kun tuo 2000 täyteen, hyvä. Niin sullakin olisi siinä parta sitten jo kasvanut. Se voisi olla. Hyvä. Tsemppiä vaan ja hyvää syksyä. Kiitos samoin jo oikein. Moro. Moro. Hyvät katsojat, omasta puolestani ja koko tiimin puolesta, ketä tätä ohjelmaa on ollut tekemässä, niin haluan kiittää teitä siitä, että olette olleet siellä TV-ruutujen ääressä ja katselleet näitä Loimaan TV:n tähti-ilta ohjelmia, joita on ihan koko kesä 94 tällä Valasrannalla tehty. Monia artisteja on ollut mukana, Laura Voutilaista, Kaija Koota, Arja Korisevaa ja tämän ohjelman päätteeksi me vielä muistelemme näitä hetkiä. Nyt haluan kiittää myös Yläinen VPK:n huvitoimikuntaa siitä, että he ovat suoneet meille tämän mahdollisuuden tehdä tätä ohjelmasarjaa täällä. Tämä on mennyt todella kitkattomasti ihan suunnitelmien mukaan. Artistit ovat tulleet luoksemme oikeastaan, jos näin voisi sanoa, ja me ollaan sitten vaan pistetty kamera käyntiin. Eli tätä on ollut oikein mukava tehdä, ja jokseenkin haikealla mielin sitä nyt päätetään, mutta mukava maku on jäänyt suuhun, että kiva on tätä ohjelmaa päättää näin, päättäjäisiin. Katsotaan sitten ensi kesänä taas, missä pyörimme, ja mahdollisesti jos täältä jatkoa ja jollain vähän eri systeemillä tätä teemme. Ei muuta kuin oikein hyvää syksyä teille kaikille näin tähti-iltojen puolesta ja pitäkää lippu korkealla ja kesä koittaa taas suurin piirtein, olisikohan runsaan 6 kuukauden kuluttua, että kyllä se siitä. Kiitos, että tulit tähän. Kiva. Joo, hyvä. Hyvää loppukesää myöskin teille kaikille kuuntelijoille. Moi. Kiitoksia oikein paljon. Terveisiä sinne katsojille kaikille. Joo, ja kaikille katsojille vaan nähdään taas ehkä ensi vuoden puolella. Kiitoksia kaikille TV:n katselijoille. Siinä juteltiin, siinä oli vähän villimpää porukkaa, ne oli varmaan yläasteelaisia. Terveisiä sinne, jos muistatte. Te vaan hyvää kesän jatkoa. Kiitos. Joo, hei. Ja hyvää loppukesää. Kiitoksia samoin. Katselijoille. Ne on näitä vaikeita. Kiitoksia. Vaikka on äkkiseistä sanoa. Näin täytyy lähteä tästä, täytyy toivoa. Selvä, kiitoksia. Kiitos sitä samaa teille ihan kaikille. No tavataan sitten siellä Loimaalla. Kyllä mä tuun sinne taas joku päivä. Selvä.